Tää vaatteita, meikki-juttuja tai jotain tommosia, ei meikki-juttuja, kun mitä ne on? Semmosia jotain vitu. Kilpehööri-juttuja. Aha! Ja vittu tää? Okei. Onks me kotiutus? No hyvä, en ois jaksanutkaan pelaa pidempään. No, nopea. Mä tykkään tästä, tää on kyllä ihan kiva. Totta kai me tykätään, kun se maksaa meille tällä hetkellä. Kun tää menisi monttuun, niin taas maailman paskin peli ikinä. En mä muista, mitä meillä oli startti.